Hello, huomenta. Jaa, mä katkaisin itteni tähän, koska oikeasti kun mä kuuntelin tätä pätkää editoidessa, mä menisin itse nukahtaa, kun mä olin niin väsynyt ja puhuin niin hitaasti, että mä ajattelin, että mä duppaan tämän alun tähän. Joten, hei, tänään me teemme Valor-tiimin meikkiä Pokemon Go:sta. Jos et tiedä, mikä on Valor, niin se on Pokemon Go-pelissä sellainen kohta, missä sun pitää valita, mihinkä tiimiin kuulut, niin siinä on kolme eri tiimiä. Tämä on yksi niistä tiimeistä. Mä olen tehnyt jo kaikkiin muihin niihin tutoriaalit, joten käykää tsekkaamassa ne, jos ne kiinnostaa tämän videon jälkeen. Mutta tämä on Valor, jonka Pokemoni on Moltres, semmonen tulilintu, mikä on siinä logossa heillä. Joten mä jotenkin päättelin, että koska se on tulilintu, niin varmasti se asuu saarella, missä on enemmän niinku trooppista ja tämmöstä, niin sen takia mä aloitan mun pohjasta tässä videossa. Ja se pohja tulee olemaan normaalia tummempi, mitä mun oma meikkivoide olisi, koska hän on ruskettunut. Joten siksi aloitamme pohjasta. Mennään voiceoveriin, koska mun ääni kuulostaa täältä, mä oon vasta herännyt. Kannattaa ottaa jotain juotavaa, koska tää on vähän pidempi video. Aloitin pohjustamalla, niin kuin minkä tahansa, niin pistäkää joku meikin voide sinne. Ja sitten mä käytän tätä tummempaa meikkivoidetta, joka oli tässä tilanteessa muistaakseni Mäkin Studio Fix Fluid NC20. Ja kattokaa, kuinka sinapilta se näyttää meikäläisen iholla, koska niin kuin hello, mä olen valkoinen kuin paperi. Mätsäänpähän mun korvanlehteeni, Mä en oikeasti vieläkään tiedä, minkä takia mun korvani on tolleen niin kuin tummempi tuolta yläpuolelta. Tämmöisessä tilanteessa kannattaa häivytellä erittäin hyvin, koska joka ikinen läikkä näkyy erittäin selkeästi, jos ei ole tasaisesti laitettu. Prolongwearin peiteainetta silmien alle ja sitten mä puuteroin tämmöisellä, mikä on mulle normaalisti liian tumma puuteri, niin nyt mä pystyin käyttämään sitä, jee! Ja sitten pohjustetaan totta kai nuo luomet. Mulla oli Benefitin Stay Don't Stray käytössä tässä. Sitten mä pääsen myöskin käyttämään Mäkin Give Me Sun aurinkopuuteria, jota mä en normaalisti pysty käyttämään. Toki mä näytän umppalumpalta tämän jälkeen, mutta me ei nyt välitetä siitä. Joten laittakaa niin kuin varjostai sitten periaatteessa tällä. Eli kasvojen ympäristöään, en niinkään keskiosaan, niin laitoin tätä joka puolelle ja myös kaulaan. Mä laitoin tänään myös semmoisen vaatetuksen, missä mulla ei näkynyt mun muu ihoni, joten siksi mä en niin välittänyt tuosta kaulasta, koska se ei tullut kuitenkaan näkymään ihan hirveästi. Nyksin varjostuspaletista tumminta varjostusväriä ja sitten mä käyn vielä vähän syventelemässä noita meikäläisen poskiluita tuolta, että ne vähän niinku erottuisi tuolta oranssista massasta vielä vähän enemmän silleen kolmitiemäisesti, joten siksi lisäämme vähän kylvempää varjostusväriä sinne sekaan. Ja sitten me otetaan tää poskipunapaletti, josta tämmöstä persikkaista poskipunaa. Ja tätä nyt saa laittaa sitten oikeesti tosi reilusti. Ja mä laitoin taas tätä tälleen niin kun, että mä näyttäisin siltä, että mua punastuttais tai mä olisin juossu. Ja mun naama olisi ihan helakkoitunut sellaiseksi niin kuin tosta nenän päältäkin ja poskipäältä ja joka puolelta. Koska mä tykkään semmosesta niin kuin punastuneesta luukista tosi paljon. Ja koska näissä saa olla vähän teatraalinen, niin siksi minä tein tämän tähän näin. Sitten siirrytäänkin highlighteriin ja mä pääsen kerrankin käyttämään myös tästä tämmöstä vähän keltaisempaa, tummempaa highlightteja, koska meillä on tummempi pohja, niin sit se ei näytä enää niin hölmöltä ja semmoiselta läikikkeeltä, kun on tummempi pohja alla. Niin sit pystyy käyttämään tummempia highlightereitakin. Pistän ihan ronskisti sormilla. Tämmösiä värejä minä käytän tässä tutoriaalissa. Kaikki on näitä Primal Colorsia nyksiltä. Ja me aloitamme keltaisella.
ja me pistämme sen suoraan tuonne luomivakoon, koska mä teen mun häivytysvärin tällä, niin kuin siinä minun piirustuksessanikin, niin luomivakoon ja siitä vähän ylöspäin hängetään tämmöisellä pienellä siveltimellä ja sitten me häivytellään se totta kai. Sitten me otetaan oranssia ja me pistetään sitä näihin ulkoreunoihin. Meikäläisen halo-malli jatkuu, eli laitetaan noihin ulko- ja sisänurkkaan ja sitten vähän sinne luomivakoon, mutta jätetään siihen keskelle se semmoinen vaalea kohta. Ja tää on vähän niin kuin häivytysväri tälle punaiselle värille, mitä mä laitan seuraavaksi. Ja sitten mä otinkin tämä minun lempisiveltimeni, eli Mäkin 221, ja mä pistän sillä sitä punaista luomiväriä sen oranssin päälle, koska tää on aivan loistava sivellin myös laittamaan väriä. Se laittaa silleen tosi hentosesti, joten siksi tykkään tästä. Elikkä siis punaista laitetaan nytten tuolle samalle alueelle, missä oli oranssia. Ja myöskin me ei unohdeta alaluomea, niin kuin meikäläinen meinas unohtaa tässä vaiheessa. Mua ärsytti se, kuinka 2D tai kuinka niin kuin lättänältä tämä meikki näytti, joten mä hain semmoisen lämpimän ruskean luomivärin mattasen ja änkäsin sitä tonne punaisen sekaan, että siitä tulee vähän niin kuin vielä syvempi, kun mä halusin siitä oikeasti niin kuin kunnon semmoisen syvän halo-mallisen silmämeikin, joten sitä saa tummennella kyllä ihan reilusti. Mutta taas niihin samoihin kohtiin, mihin pistettiin sitä punaista ja oranssia. Sit oikeesti ihan minimaalisen vähän sitä mustaa. Te näette kuinka vähän mä tässä sitä laitan. Mä en painan hädin tuskin tuolla siveltimellä osun siihen ihoon. Niin kevyesti mä laitan sitä tähän alueelle. Ja siihen täytyy keskittyä. Sun täytyy oikeesti niin kun fokusoida kaikki sun energia siihen, että sä katot kuinka kovaa sä painat. Ja kuinka paljon sä laitat sitä mustaa sinne syventämään. Nestemäinen rajaus voi jättää joko tällai tai tehdä sitten semmoisen siiven niin kuin meikäläinen aina tekee. Olisin voinut ehkä jättää tässä tilanteessa ilman tuota siipeä, mutta mä olin piirtänyt sellaisen, joten why not? Sitten tähän keskelle mä halusin laittaa tämmöstä ja sit mun kaikki tai nämä nappulat tippui lattialle. Hyvä minä, hyvä aamu. Mutta siis tosiaan pistetään kuparista helmiäistä luomiväriä tänne mattoihin keskelle tuohon ihan keskelle. Mun face chartissa siinä, minkä mä olin tehnyt alun perin tähän suunnitelmaan, ei ollut tällaista, mutta mä kaipasin jotain helmiäistä tänne sekaan, että tei pelkkää mattaa. Laitoin tekoripset ja ripsiväriä. Sitten me tehdään kulmakarvat. Bam! Punaisiksi. Mulla on tutoriaali, miten tehdä värikkäät kulmakarvat, jos haluatte käydä tsekkaamassa sen. Sitten mä otin ihan huulterajauskynän kuulkaa ja aloin tökkiin itselleni punaisia pisamia. Vähän niin kuin semmosia haaleampia versioita ensin. Siksi käytän tätä puumaista. Ja koska mä halusin, että ne olisi oikeasti tosi intensiiviset, niin mä hain nestemäistä huulipunaa. Ja mä otin sitä. Ja aloin laittaa sitä tämmöisellä pikkusiveltimellä tökkimään tuonne. Jos haluaa, niin tämän voi jättää tähän vaiheeseen tai jättää tekemättä kokonaan ylipäätänsä. Nämä punaiset pisamat, mutta mä päätin sitten lisätä vielä tämän jälkeen tänne sekaan keltaisia, koska siinä mun piirustuksessa, missä mä olin suunnitellut, oli myös keltaisia, joten päätin lisätä niitä sinne vielä sekaan. Ja siihen mä käytin sitten sitä Nyxin näitä Vivid Brights -linereita,
ja ne kyllä näkyy erittäin hyvin. Ja niin kuin tiedätte, tämä ei todellakaan ole mikään sellainen luukki, millä normaalit ihmiset menisivät töihin, mutta minäpä menin. Ja mitä sitten? Sitten laitettiin huuliin vähän oranssia, mutta mä en sitten loppujen lopuksi tykännyt tästä, joten mä vaihdoin punaiseen. Ja mun videofaili oli korruptoitunut, joten mä en saanut kuin tästä rajausvaiheesta, mutta te näette tuossa lopussa, miltä se punainen huulipuna näytti. Ja me ollaan kuulkaa sitten valmiita. Toivottavasti te tykkäsitte tästä tutoriaalista. Mä halusin jotenkin tehdä tämmöstä rajuja meikkiluukkeja näistä, inspiroituneena näistä tiimeistä. Kerrankin sain jonkun sarjan valmiiksi, koska tämä on viimeinen osa. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, onko täällä Valor-tiimiläisiä. Mä tiedän, että ei ton, koska te olette kaikki kommentoinut mulle edellisiin videoihin, koska tulee Valor, koska tulee Valor. Tässä se nyt on. Ja joo. Kiitos kun katsoitte. Me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!